Noni. Nyt olisi ongelmana tytöautossa. Ei toimi takapenki taittotoiminta. Ei pelaa, ei pelaa. Molemmat puolet on sama homma. Nyt on vielä niin jumisetti. Toinen puoli aukesi. Haha. Elikkä toivoa on. Jes. Elikkä tätä ruvetaan tutkimaan. No niin, eli ollaan peräkontissa. Tää kyllä nousee tästä, mutta mitään ei tapahdu, niin pitää varmaan koettaa ruuvit aukkoa tai jotain. Jotain tässä nyt, että saadaan tämä taittumaan. Katsotaan mitä tulee. Tää on tämmönen pätkittäin tehtävä homma. Toivottavasti ei turvavyöt purkaa. Se olisi huono juttu. En kattonut ohjeita, arvaan vaan, että nämä pureet. Onpas lonkka tykkää tästä hyvää. I'm too old for this shit. No niin, saatiin taittumaan. Ihan vaan tiedoksi niille, jotka joutuu joskus tämmöisen kanssa taistelemaan. Täältä taivutetaan ja nostetaan noin, niin se aukaisee sen. Siellä on semmonen iso muovi, mikä on sama, mikä vetää tätä taaksepäin. Siitä kautta saa se aukeamaan. Ei ole vaikea homma, kun sen tietää. Mutta kun ei tiedä, niin on kyllä melkoinen urakka. Melkein tunnin tässä tappeli, ennen kuin mä tajusin, miten tää menee. Mutta nytpähän tiedän. Ja tietää varmaan kohta moni muukin, jos
viittii seurata sen verran. Ei tässä muuta. Katsotaanhan nyt. Puretaan muovit pois. Mitä saadaan tästä näkyville. Siitä on varmaan joku kieleke katkennut tai jotain vastaavaa tuolta alta. Tuskin on kovin iso vika. Katsotaan saadaanko korjattua silleen ihan laittamalla paikalleen tai menneekö niin, että pitää vaikka rakentaa uusi osa. Ja tähän tämä nyt sitten jää. No. Eli tätä osaa piti vaan painaa taaksepäin, että se lähti toimimaan. Nyt tässä on siis se ongelma, että täällä on joku nyt ei osaa tuo. Onkohan se hypännyt vaan yli? Noniin. Tuolta on lähtenyt kieleke pois. Ei mitään, korjataan.